Hej! Hej. Det har kommit en försändelse för mig. Sådär. Tack. Ett ögon. Miksi sä puhuit sille ruotsia? On toki. Peter Holmsteen. Kuulostaa suomenruotsalaiselta. Sä et ole suomenruotsalainen. No, mutta sehän on mielenkiintoinen kysymys, että mikä nyt sitten tekee suomenruotsalaisena. No et puhu äidinkielenään ruotsia. No, puhun niin hyvää ruotsia, että tuskin kukaan mitään eroa huomaa. Eikö toi on vähän ahdasmielinen ajatus muutenkin? Mitä jos on vaikka syntynyt ruotsinkieliseen perheeseen, oppii pari sanaa, vanhemmat kuolee, adoptoidaan suomenkieliseen perheeseen, rupeakin puhua suomea. Mikäs silloin? Niin, mutta sä synnyit erittäin suomalaiseen perheeseen, joka on yhä hyvin elossa. Oot se joku suomenruotsalaisuuden portinvartija vai? Toi on kulttuurista appropriaatiota. Tämä on kulttuurista appreciaatiota. Sä poimit rusinat pullasta. Mikä se pulla mukaan? Kaikki ikävä. No, mutta sitä mä just meinaan, että tämähän on paras juttu, että kun ei suomenruotsalaisuuteen edes kuulu mitään ikävää. Ei ole olemassa mitään kansallista traumaa tai... Totta kai on. Niinkö, mikä positiivinen syrjintä vai siltsu, pirikäry? Siltsu on ruotsi-suomalainen. No, sekin vielä. No, mua kiusattiin lapsena. Sanottiin svenskatalainen bättre folkiksi. Mitä sä tietyssä mielessä vähän olitkin. Joo, mutta kaikki suomenruotsalaiset ei ole. Ja mua ärsyttää, että vaan koska mä edustan sitä stereotypiaa, niin mulla ei ole uskottavuutta käydä tätä keskustelua. Koita jaksaa. No, tämä on sen juuri. Hejsan, Urho sa att ni behövde hjälp. Vad var det som ni ville fråga? Nej, ingenting. Ja, hej, en sak. Linda ber att jag ska skaffa... Har ni den som man sett som... den som gör det där ljudbox. Box? Du vill ha en box? Alltså en låda? Nej, inte en låda. Men... Som man sätter i paketet som skyddar vad man ska skicka. Kan du hjälpa? Vet du vad jag menar? Nej. Ingen aning. Jag tror att det kanske kuplamuovi på finska. Okej, ett ögonblick. Ja, Bubbelplast. kyss fittan. Niin mikä sulla on? Miksi et voi kantaa näitä itse? Mulla on